Itseäni tietenkin kiinnostaa se jatkon kannalta, että voiko Lindtmanin SDP tehdä Suomessa perussuomalaisten kanssa yhteistyötä, mihin ryhmään me täällä kuulumme. Olen ymmärtänyt tämä demarien julistus, siinä otetaan kanta esimerkiksi siihen, että kuulemma laitaoikeisto hallituksessa muun muassa kieltää poliittisia lakkoja ja niin edelleen. Eli tämä on otettu myös Suomessa tällaisen hallituksen tekemän talouspolitiikan ja julkisen talouden korjaamisen ja työmarkkinoiden jäykkyyksien korjaamiseksi eräänlaiseksi keppihevoseksi. Samaan aikaan, kun teidän omassa puolueryhmässänne on myös maita, joilla on hyvinkin erilaisia kantoja esimerkiksi Venäjään. Myös Saksan sosiaalidemokraateista me voidaan löytää vähän epäilyttäviä asioita. On teillä kai niitä omiakin kaasuputkimiehiänne puolueessa ollut. Mutta mä en tietenkään voi ottaa kantaa tähän, mikäli arvioidaan, että esimerkiksi meidän puolueemme ja puolueryhmämme on epäkelpo tekemään yhteistyötä. Mutta sen mä haluaisin sanoa, että mä en usko, että esimerkiksi siellä IDssä, vaikka siellä on kaikenlaisia puolueita, niin niitäkään kannattaisi lähestyä sitä kautta, että miksi niitä äärimielipiteitä esimerkiksi kannatetaan, vaan voisitteko esimerkiksi miettiä välillä, että miksi vaikkapa Saksassa kannatetaan puolueita, jolla on hyvin voimakas maahanmuuttolinja? Olisivatko perinteiset puolueet ehkä tehneet virheitä esimerkiksi maahanmuuttopolitiikassa? Pitäisikö tarkastella tätä asiaa, eikä kategorisesti miettiä, että kuka on paha ja kuka niin, ei? Tuosta.